Ja nyt heti alkuun vähän tällaista asiaa, että jos ihmettelette, että miksi mä jonnen tällaisen, niin ihan vaan huivin vuoksi. Mutta nyt siihen pääasiaan. Eli mä oon tänään ostanut yhdeltä mun kaverilta yhden petsin ja niin, nyt mä aion näyttää sen. Se on oikeesti niin ihana. Oikeesti tää on mun eka tällainen tanskis. Tää on upea. Täällä on tossa LPS-merkki. Ja tuolla reikä. Sitä on ihanaa. Tää on eläimiä. Petsi. Yeah. Tää on niin ihana. Siinä taisi ollakin jo tämän päivän uutiset. Ja jos tykkäsitte, niin tykkäis. Niin, tilatkaa. Heippa!